Tämä ylöjärveläisbändi väittää, että ei soita manserokkia, mutta ihan manserokkia voisi ajatellakaan ilman Eppu Normaalia. Tällä Vapriikin manserok-näyttelyssä pääsee ensimmäiseksi Eppu-huoneeseen tullessaan eläytymään Akun tehdaslevyn kannen tunnelmaan ja kiivetä vaikka moottoripyörän päälle ja ottaa hienoja valokuvia sieltä. Sitten tulemme Rantalan taloon, joka toimi Eppujen harjoituskämppänä 80-luvulla aika pitkään. Tämän näyttelyn ehkä harvinaisin esine on Mikko Saarlan käsin kirjoittama teksti Puhtoinen lähiöni -kappaleeseen. Tämän jälkeen Eppujen suosio sen kun kasvoi ja miljoona myytyä levyä tuli täyteen vuonna 1996. Epe Helenius lahjoitti bändin jäsenille kaikille taulun tästä asiasta. Eppujen harjoituskämpän lava on tässä ja täällä on paljon alkuperäisiä soittimia ja sitten tämä valokuva, joka tuli Kahdeksas ihme-levyn kanteen. Siitä on otettu sitten myöhemmin, vuosikymmeniä myöhemmin, samasta paikasta kuvia samasta tilanteesta. Hieman ovat herrat vanhentuneet, mutta taito on pysynyt. Eppujen teksti ja musiikillinen taito on tietysti kaikkien tiedossa, mutta täällä näyttelyssä saadaan myöskin merkki siitä, että taiteellista lahjakkuuttakin löytyy ja Martti Syrjän maalaama tievie levyn kanteen tullut taulu on täällä alkuperäisenä nähtävillä. Ja sitten päästään Eppujen keikalle näiden keikkatallenteiden myötä eri puolille Suomea eri vuosikymmenillä. Eli kaikkea tätä ja paljon muuta Epuista ja manserok-bändeistä muistakin täällä Vapriikin manserok-näyttelyssä. Tervetuloa!